Jani ja Jutta, tuomareilta hirveätä suitsutusta tänään ja loistava tanssi takana. Niin mitkä teillä on tunnelmat takan lähetyksen jälkeen? Hyvät, helpottunut olo. Kyllä tätä on jännitetty niin paljon, että ihanaa, että se on nyt niin kuin korkattu ja jotenkin koettu kerran, että mitä tämä on ja selvittiin hengissä. Kyllä. Asiahan meni loistavasti, ettei näyttänyt paljon sua jännittävää. Paljon sua jännitti sitä aamulla? Aamulla, siis mä oon jännittänyt koko päivän ihan hirveästi ja jännitti vielä toskin, kun mä olin seljä ja mä katsoin tätä bändiä, että apua, nyt se vaan lyö tuota kapulaa, että kohta on pakko mennä. Mut sit tuli joku semmonen, tää on tosi jotenkin semmonen lämmin tää tila ja ihmiset jotenkin huudahti heti siinä alussa, niin sit se jotenkin tarttui muuhun ja sit vaan semmosella vimmalla. Joo. Miten teillä on jotain harjoitukset mennyt, minkälainen oppilas Jani on ollut? Tosi hyvin on mennyt kyllä. Että Jani on välillä vähän liiankin tiukka itselleen, sanotaan näin, sellainen oppilas. Että kyllä meillä rima on ihan korkealla, mutta tosi hyvin on tähän mennessä sujunut. Missä on tullut hankaluuksia? Onko ollut mitään? No ei meillä varsinaisesti missään. Et tietysti nyt tämä oli tämä ensimmäinen tanssi ja tästä se rytmi lähti tosi hyvin sujuu ja näin. Mutta ensi viikolla on tango, se on ihan omanlaisensa juttu. Että kyllä siinä on vielä työstämistä tällä viikolla. Miten on Jani jalat kestänyt harjoitukset? Ihan hyvin. Tosin nämä tämän illan kengät on varmaan ainakin puolinumero liian pienet. Niin tänään ja nyt ne ei voi kauhean hyvin, mutta ihan ei ollut mitään sellaista niin kuin suurta haaveria. Ekoina viikkoina oli vähän hankala nousta sängystä ylös, kun oli kyljet kipeänä, mutta... Nyt on kaikki ihan hyvin. Joo. Mitäs jatkatte sitten huomenna sit heti tangon treenaamista? Ilmeisesti. Kyllä, joo. Näin olisi tarkoittanut. Niin, Jani sanoi katsoa juttaa. Miten nyt tuomarit sanoivat, että tästä on vaikea jatkaa parempaan, meni niin loistavasti, niin mitä te näytätte tangossa ensi viikolla? Onhan meillä. Mä luulen, että he tarkoitti vaan tässä cha-chaassa ehkä silleen, että tämä meni hyvin. Että niin, kyllä se on sitten siinä on niin kuin... Kyllä mulla on mielessä ja monta kohtaa siinä koreografiassa, mitkä mä unohdan joka kerta, että varmaan se olisi ihan hyvä tavoite, että ne muistaisi sitten viikon päästä kaikki, mihin pää kääntyy ja mihin päin se yläkroppa on. Ja... Onko sä tanssinut tangoa aikaisemmin? En. Et kertaakaan? Elämässä. En ennen tätä, en. Että nyt kun me on ruvettu sitä tekemään ja siinä on just se, jos se asento vaan on niin vaikea, että siinä on semmoinen tietty asento, missä tässä pysyy, niin kyllä se on vaikea. Tsemppiä ensi viikkoon. Kiitos.